tervetuloa toiseen sohvapöytäjaksoon. Ei tosissaan, tervetuloa tänne toiseen sohvapöytäjaksoon samalla tavalla kuin edellisellä kerralla. Muistakaa pausittaa siinä videoiden ja noiden tekniikoiden välissä, että päästä tekemään niitä. Kannattaa laittaa jotain pehmusteita alle, tyyniä, jos on joku patja, jos haluaa testata näitä kurimpia juttuja. Taas helpommasta hankalampaa lähdetään tekemään. Testaat tätä liikettä niin, laitat käden, jonka jälkeen laitat jalan. Kannattaa tehdä myös toista puolta. Pyrit tässä liikkeessä ponnistaa niin, että ponnistetaan tuossa jalkaa päälle. Ja jälkeen ponnistetaan tälle toinen kulma näin. Vastaava liike oli siinä ensimmäisessä sohvapöytävideossakin. Tällä kertaa hypätään eteenpäin näin päin. Sitten ponnistetaan tää, voitte kävellä epä vähän tämmönen reunalla. Laitte kele näin. Hyppätään näin päin. Sitten käsiä varassa pitäisi päästä tuo este yli. Eli näin. Tässä tarkoituksena on se, että tullaan esiin. Pyöräytään selän kautta tänne. Astu esteen päälle yhdelle jalalle ja koeta ponnistaa siitä 360. Tehkää tää liike vasta siinä vaiheessa, kun teillä on monkin hyvässä kunnossa. Pitkä hihanen tarvitaan. Täältä tullaan. Liivutaan näillä. Tehdään monkin tänne loppuun. Mä näytän teille kerran. Ensimmäisenä pistä kädet tähän esteelle ja koita heittää jalat täältä. Joka jälkeen tehdään rolli tähän. Jos ette ole vielä hirveästi tehnyt rollia, niin harjoitelkaa sitä maassa ensin. Tähän kannattaa tehdä tässä vaiheessa, jos rupeatte tekemään jotain pehmustetta pistää tuonne alle. Käsi esteelle. Jälkeen pyörät täällä hyllyllä. Tuu tähän asentoon ja vedä käsillä täällä. No niin, siinä oli taas muutama vinkki, mitä sohvapöydällä voit tehdä. Pistäkää kommenttia tuonne alas, että mikä oli paras liike ja mitä haluaisit, että mä opetan. Nähdään taas, moi!